Ei sitä silloin 2003 voinut edes kuvitellakaan, että minkälainen tästä Fidelix Oy:stä tulee. On ollut tosi hieno nähdä, miten pienestä autotallifirmasta, niin sanotusta, on kehittynyt kokonainen konserni ja alan ykkönen Suomessa. Ensimmäinen titteli oli vientipäällikkö, koska meillä oli tämmöinen pieni vitsi, eli kaikki mitä viedään ulos ovesta, niin on vientiä. Pikkuhiljaa Fidelix alkoi kasvamaan ja omakin rooli sitten muuttui matkalla, eli projektinhoitajasta lähti sitten kasvamaan osastopäällikkö aluejohtajaksi asti. Silloin kun valmistuin jo tälle alalle tulin, niin asetin pieniä tavoitteita, että haluan kehittyä tämän alan niin kuin ammattilaiseksi. Ja en ole mikään maailman paras ohjelmoitsija, mutta uskon, että tällä omalla sosiaalisella taidoilla olen sitten edennyt tähänkin pisteeseen asti. Yhteistyöllä näitä hommia tehdään ja me ollaan pomoja tuolla työmaalla.